Moro! Mä oon Teresa Malahti ja mä nopsaan kommentoida sitä, miten pääministeri Sanna Marin maksattaa perheensä ruokalaskut veronmaksajilla. Tai pikemminkin ehkä sitä, miten tämän vasemmistohallituksen aikana on yleistynyt tapa, jossa veronmaksajien rahoja yksinkertaisesti käytetään vastuttomasti ja moraalittomasti enenevissä määrin. Tänään Iltalehti julkaisi jutun, jossa, Sanna Marin, tai jossa ilmoitetaan, että Sanna Marin maksattaa perheensä aamiaiset verovaroista ja kuitit salataan täysin yksityisasiana. Ja tässä asiassa on montakin nuanssia. Aivan ensimmäinen on se, että vain muutama päivä sitten Sanna Marin Ylen puheenjohtajatentissä, kuntavaalitentissä esitti kuntaveron progression kiristämistä. Vedoten siihen, että suurituloiset eivät ota isompaa vastuuta, mitä tahansa se pääministeri Marin nyt halusikin veronmaksajien sitten tekevän. Mutta onhan tämä aivan outo juttu, että pääministeri itse tienaa yli 12 000 euroa kuussa. Hänen puolisosa on ymmärtääkseni erittäin hyvän tulonen. Heidän perheensä kuuluu kiistotta muutamaan prosenttiin Suomen suurituloisimmista. Ja siitä huolimatta pääministeri maksattaa oman perheensä ruokakuluja veronmaksajilla. Ei, edes lain mukaan pääministerille ei kuulu tämmöisiä etuja pääministerille kyllä kuuluu asuntovaltion talossa, jonka kunnossapito, lämmitys ja valaistus sekä sisustus kustannetaan ja tarpeellinen henkilökunta maksataan valtionvaroista. Siihen lisäksi tulee tietenkin, tietenkin tuota, kaikenlaiset erityisavustajat ja avustajat, politiikkaa ja sitten autokuskit, äh, auton käyttökulut ja niin edespäin. Mutta ei missään sanota, että et pääministerin perheen pitäisi syödä veronmaksajien pöydässä. Mutta Tällä hetkellä syö ja se onkin aika, aika erityinen juttu. Ehkä tota, erikoisinta tässä valtioneuvoston kanslian logiikassa on se, että et tota Näitä ostoja tehdään vedoten siihen, että, että kyse on niin pääministerille tarjottavasta etuisuudesta, mutta sitten ostot kuitenkin salataan vedoten siihen, että kyse on yksityishenkilö Sanna Marinin yksityisestä ruokailuhetkistä ja hänen perheensä ruokailuhetkistä. Ja nämä on tietenkin täysin ristiriidassa. Joko pääministerille ostetaan asioita niin, että hän on pääministeri, tai sitten äh, Kansalainen Sanna Marin kustantaa itse omat ruokailunsa. Ei ole mitään sellaista välimuotoa, jossa ö, ensin pääministerin tai, tai yksityishenkilö Sanna Marin ostaa asioita ja sitten pääministeri Sanna Marinin roolissa niitä salataan. Ja tämä tiedostetaan kyllä niin kuin valtionhallinnossakin, mutta tälle asialle nyt ei ole jostain syystä haluttu pääministerin toimesta tehdä yhtään mitään. No nämä laskut on sitten salattu ja ne on erikseen vielä piilotettu. Ja yksi erityishuomiota herättävä asia on se, että tämä salaamisen ajankohta, tätäkin piilotellaan valtionhallinnossa, mutta se silti osu, että toimittaja on saanut selville, että se osuu aika lähelle sitä tapausta, kun silloinen keskustan puheenjohtaja tai nykyään ex-puheenjohtaja Katri Kulmuni jäi kiinni tästä, tästä koulutusten ostamisesta henkilökohtaisen käyttöön veromaksajien rahoilla. Ja Katri Kulmuni tuolloin suoraselkeisesti erosi, vaikka vika ei itse asiassa edes ollut varsinaisesti hänen, mutta hän kantoi vastuunsa ja, ja erosi. Mutta tämän jälkeen on, sitten ruvettu salamaan pääministerin veromakseen piikkiin ostamia, perheelle ostamia ruokakasseja ja, ja niiden kustannuksia. Ja, ja, tietenkin joku olisi voinut vetää semmoisen johtopäätöksen, että no, Ehkä ei ole enää ok maksattaa mun perheen ruokakassa ja veromaksilla. Mutta jostain syystä pääministeri Marin ei ole tämmöiseen johtopäätökseen tullut, vaan, vaan ehkä tämmöiseen hieman, voitaisiinko sanoa valko tapaan, niin vaan päätynyt sitten piilottamaan tämän joksenkin ilmiselvän väärinkäytöksen niin, ettei kansalaisyhteiskunta ja, ja, media sitten pääse sitä, sitä tota, arvioimaan. Ja tietysti ajan hengessä niin pääministeri Marin ei vastaa asiasta esitettyihin kysymyksiin, vaan, vaan on nakkisuojassa ja, ja, yrittää piilotella asian tiimoilta. Toki euroviisuja ehdittiin kommentoimaan ja kaikkea muuta kivaa ehditään tekemään, mutta nä, näitä, näitä ikäviä juttuja niin pääministeri Marin ei oikein ole koskaan ehtinyt kommentoimaan, ja, ja tätä on tässä aikaisemminkin puhuttu. Esimerkiksi Iltalehen Jarno Liski on tehnyt itselleen tästä viimeisen vuoden aikana oikeastaan ihan uraan, että hän paljastaa näitä, näitä tuota, valtioneuvoston kanslian salamia asiakirjoja ja, ja tonkii sitä, miten Sanna Marinin imagoa hoidetaan valikoivasti asiakirjoja salaamalla ja niitä sitten taas puolestaan medialle vuotamalla. Aina riippuen vähän siitä, että onko, onko sen asiakirjan tai, tai sen tapahtuman tai datan sisältö pääministerin imagolle negatiivinen vai positiivinen. Positiiviset annetaan auliisti vuodetaan auleisti ja, ja tuota, ne, jotka on huonoja tai aiheuttaa negatiivista tai aiheuttaa imagohaittaa, niin niitä sitten salataan hyvin pienellä kynnyksellä. Ja, ja tällä tavalla julkisuuslaki ei siis toimi tällä tavalla eikä, eikä tämän koko systeemin pitäisi edes, edes toimia tällä tavalla. Mutta tämä on mun mielestä ehkä tämmöisenä niin yleiskommenttina vaan, että tämä on mun mielestä äärimmäisen huolestuttava, että pääministeri ei ole löytänyt semmoista johtopäätöstä, että ehkäpä mun perheen kustannuksia ei pitäisi maksattaa veronmaksajilla, vaan ehkä minä voisin tällä valtavalla omalla palkalla niin maksaa jotkut aamiaskustannukset tai mitä tahansa itse. ja, ja Tämä kertoo niin mun mielestä poliitikon luonteesta, että on paljon poliitikkoja, jotka ei suurin surminkaan halua maksattaa, eivätkä ma maksata ja kieltäytyvät yksinkertaisesti maksattamasta omia juttujaan veronmaksajilla. Ää, tästä asiasta on esimerkiksi Pertti J. Rosila, ää, eduskunnan entinen tilitoimiston päällikkö, niin kirjoittanut Kirjassa Arkadianman kirstuvartija ja mä lämpimästi suosittelen tätä kirjaa. Samoin myös jatkokirjaa herra hissin vauhdissa. Mutta Pertti tai Rosila, sanotaan nyt näköjään sinun kauppajalla tehty, niin paljastaa aika paljon siitä, miten, miten julkishallinnossa rahaa käytetään ja miten tämä rahan käyttö tyypistyy ihmisten persoonin paljolti. Esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö on ollut todella, todella tarkka siitä, että hän ei maksata omia kustannuksia, henkilökohtaisia asioitaan veronmaksajilla ja, on maksanut itse aulisti jopa sellaisia asioita, jotka lain mukaan kuulus veromakseen veronmaksajien hänelle kustantaa. Mutta sitten on taas varsinkin tuolla SDPn ja, vasemmiston puolella niin on, edustajia, jotka hyvin, hyvin mielellään maksattaa ja, ja poliitikot, jotka maksattaa veronmaksajilla varsin niin että asioita, jotka ei heille edes kuulu, ja, ja käyttävät paljon veronmaksajien rahaa ja, ja tuota, eduskunnan resursseja siihen, että he saisivat itse jotain henkilökohtaista hyötyä. Ja, tässä tullaan just tähän, tähän että et 300 euroa kuussa ei ole mikään hirvittävän iso summa, mutta se mun mielestä kertoo pääministerin, valitettavasti pääministerin persoonasta, että et tämmöistä kustannusta hän ei itse perheensä valtavilla tuloilla halua kustantaa, vaan, vaan yrittää nyppiä tällaisenkin pienen, hyvin merkityksettömän edun omaan pussiensa. Riskeeraten vieläpä jopa koko instituution uskottavuuden. Ja tämä on mun mielestä todella, todella huolestuttavaa. Mutta tota jätän johtopäätösten vetämisen teille. Mulla ei tällä kertaa tän enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Somoro.